haluan olla parasta kuin kukaan koskaan ollut kiinni niistä on minun todellinen testi kouluttaa heitä on minun syy aion matkustaa eri puolilla maata etsivät laajalti opettaa Pokemon ymmärtää vallan. Sisälle Pokemon Gotta Catch edellä mainittu sen sinä ja minä tiedän sen kohtalo Pokemon olet paras ystäväni maailmassa meidän on puolustettava Pokemon Gotta Catch edellä mainittu sydän niin totta meidän rohkeus kautta. Opetat minulle ja huonosti opettaa sinulle Pokemon täytyy saalis ne kaikki Pokemon Gotta Catch edellä mainittu kaikki Pokemon.